Anna erehtyy ovesta ja luulee tulleensa psykologille. J'ai un problème de... un problème personnel. William ei saa sanottua, että onkin ammatiltaan veroneuvoja. J'ai peur de devenir folle. Anna paljastaa syvimmät salaisuutensa. C'est pas facile. On peut tous dire, non? William kuulee asioita, joita miehet tuskin koskaan kuulevat. On peut tous dire, vous croyez? Tapaamiset jatkuvat, vaikka kumpikin saa tietää totuuden. Avec moi vous avez triché. Ranskalainen draamaelokuva Intiimit tunnustukset. Tiistai-iltana 9:00 Avalla. Ava-kanavan hakuohjeet löydät osoitteesta avatv.fi.
kotiin. Vaikka se olisi pieni, pieni murunen, vaikka rakkaus varhaiskaalia kohtaan tai tapa tehdä kastike toisin. Jos sen pienen asian saisi sinne toiselle puolelle, niin mä olisin tosi onnellinen. Meidän safkaa alkaa 20. tammikuuta Avalla. Tanssireenit juhlapaikalla, kumisaappaissa ja tuulipuvussa. Nyt etsitään Suomen upeimpia häitä. Tämmönen ilma kun olisi huomenna, niin ei olisi mitään hätää. Arvostelijoina tiukka morsiusraati. No mun mielestä siellä oli vähän jäykähkö tunnelma. Mä en tykännyt puvun mallista. Mä tykkäsin siitä kyllä. Ja hirveä paniikki päällä. Tahdon. 12 rakkaustarinaa, 12 ikimuistoista juhlaa. Suomen ihanimmat häät alkaa tiistaina 15. maaliskuuta Avalla. Kun nähdään 40 vuoden päästä silleen itsemme yhdessä. En mä usko, että koskaan kaikki tulee hyväksymään sitä asiaa. Se on pieni semmoinen shokki monelle tänä päivänä, kun on ne isot hameet. Tervetuloa erilaisten perheiden maailmaan. Vielä missä on muita romaneja, sitten mä osaan käyttäytyä ja tiedän tavat. Niitäkin niin kuin mahtuu joka junaa yhtä lailla kuin meikäläisiäkin. Yes, no voi itse! Kaksikulttuurisuus, se on opettanut, että löysää vähän tupoa. Erilaiset perheet, toinen tuotantokausi, alkaa lokakuussa Avalla. Slim. She had very delicate features. She had a lost look in her eye, direct and also chilly. On tapahtunut jotain todella ikävää. Ville Pajari on löytynyt menehtyneenä. Ja valitettavasti poliisi tutkii asiaa henkirikoksena. Antti! Seis oot täällä. Sillä on maanantaisi iltaluennot. Enää mitään luentoja on, kun se on irtisanottu. What do you want, Karen? Don't oh. I'm sorry. Do you have a problem with women? No problem pulling yours. Let me tell you something. You become what you do. If you cheat, you become a cheater. If you lie, you become a liar. I was honest about everything. I am lying for us. Liza, how old are you? I don't know if I can have sex with someone who's barely old enough to rent a car. My advice is sneak around and do it like 30 times until the novelty wears off. And then, if it's still hot, tell the truth, blow up your life, and maybe it'll all be worth it. Hauskin, koskettavin ja koukuttavin New Yorkiin sijoittuva uusi draamasarja, Younger. Uudet jaksot aina maanantaista torstaihin 11 Avalla ja MTVs. Steve, so is not the guy for me. What's that? It's my vibrator. Four. Are you? What? Sorry, Charlotte. May I get you a hanky? Okay. No. Yes. Rohkea ja huippusuosittu komediaklassikko Sinkkuelämää ensimmäisestä tuotantokaudesta alkaen maanantaista perjantaihin 7:10 Avalla. We'll be right back.
Terve! Morjesta! Moi! Ai te pääsitte mukaan! Mukavaa! Oi oi, täällähän on vaikka mitä! Ihanat siirtolapuutarhat maanantaisin 9. 3. huhtikuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-avalla. Kesällä! Kesällä! Oh wow! Your time starts now. Oh my god, look at here! I've got it! We're so far behind, eh? Goals down! Remontilla rahoiksi uusi kausi alkaa tiistaina 6:00 MTV-katsomossa ja MTV-avalla. Man, he looks like he's up to no good. Let's check it out. The wound appears circular, about an inch in diameter. So this makes it murder. Let's do this the easy way, shall we? That wasn't made by a punch. That is what killed him. Hudson and Rex, tiistaista torstaihin 8:00, 19. syyskuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-avalla.